No niin, hyvät tiedotusvälineiden edustajat, kauppakeskuksen asiakkaat. Täällä Torikerroksen keskusaukiolla on tiedotustilaisuus, jossa FC Vikingit, Pauli ja Helsingin kaupunki julkistavat yhteisen hyväntekeväisyystempauksen. Meillä on täällä paikalla Helsingin kaupungin liikuntajohtaja Anssi Rauramo, FC Vikingien päävalmentaja Ilkka Jäntti ja Pauliikin viestintäpäällikkö Mervi Siikala ja tietysti Pauliikin Paula. Ja tänään julkistetaan siis tapahtuma, joka kokoaa vuosaarelaiset yhteen 12.5. Sinä iltana on ensimmäinen FC Vikingien ykkösen kotiottelu jalkapallossa tuolla Etenityn kentällä ja samana päivänä järjestetään siivoustalkoot ja sloganiksi on valittu "Siistii asuu Vuosaaressa, siistii pelaa Viikkareissa". Ja Helsingin kaupunki on vahvasti mukana ja auttaa siivoustalkoiden järjestämisessä tuomalla muun muassa siirtolavoja paikalle, mutta Anssi Rauramo, millä mielellä kaupunki suhtautuu tämmöisen Vuosaaren suurimman työnantajan ja Vuosaaren suurimman liikuttajan yhteiseen hankkeeseen? Kyllä tämä on aivan loistava hanke kaiken kaikkiaan, että urheiluseura, paikallinen suuri urheiluseura, paikallinen suuri yrittäjä on löytänyt toisensa, että tekee kaupunginosastaan, omasta kaupunginosastaan entistä viikkosempaa, että tämän tyyppisiin malleihin Helsingin kaupungin pitäisi löytää erinomaisen hyvät keinot tulla mukaan, auttaa ja kehittää tämän tyyppistä toimintaa. Tämä on yhteisöllisyyttä, jos mikä. Kiitoksia ja kysyn vielä lisää, mutta etenen tässä. Meillä on siis Vikingeissä on 700 junioria ja sitten edustusjoukkue, joka kamppailee ykkösessä. Kausi vahvasti tässä alkamassa vierasotteluilla. Ilkka Jäntti, mitä odotat ensimmäiseltä kotiottelulta ja siivoustalkoiden tuomalta tunnelmalta? No, tietenkin odotetaan voittoa ja kovasti kannustusta ja hienoa päivää ylipäänsä. Niin kuin sanottua, niin yhteisöllisyys on hirveän tärkeä ja seurakulttuurin kannalta ja sen kehittämisen kannalta niin meillä on hirveän tärkeä koko Vuosaari on meidän takana. Ja Mervi Siikala, Paulikin viestintäpäällikkö. Te olette isoin työnantaja täällä Vuosaaressa, yli 200 työntekijää ja kahvin tuoksu leijailee tänne kauppakeskukseenkin aina välillä. Mitä mieltä olet tämän tyyppisestä toiminnasta ja millä mielellä Paulik on mukana? No, Paulik on mukana ehdottoman hyvällä mielellä. Kaiken kaikkiaan meille lasten ja nuorten hyvinvointi on hirveän tärkeää. Ja me nähdään, että liikkuminen, urheilu ja tämmöinen yhdessä tekeminen ylipäätään niin edesauttaa tätä hyvinvointia. Ja vaikka ollaan globaalisti, kansainvälisesti toimiva yritys, niin vuosaarelaisuus on meille tosi tärkeää. Lähialueyhteistyö on oleellinen osa meidän vastuullisuusideologiaa. Ja meidän tavoite tämän siivoustalkoiden suhteen on, että me todellakin saadaan tästä tämmöinen vuotuinen perinne, kaikkien vuosaarelaisten yhteenvuotainen perinne, jossa yhdistyy hyvisti ja hyöty positiivisella tavalla. Ja Ilkka Jäntti, sinä voitkin kertoa ilouutisen, mitä talkoolaisia odottaa. Eli Vikingit osallistuu talkoisiin myös sillä tavalla, että talkoolaiset on kutsuttu otteluun. Kyllä, eli tervetuloa sitten talkoiden jälkeen nauttimaan ottelun iloista ja siellä olevista sitten fiiliksistä. Ja tietysti Paulikin Paula on paikalla tänään ja ottelussa. Ja Paula, miten haluat viestittää vuosaarelaisille tästä tapahtumasta? Kaikki ehdottomasti innolla mukaan siivoamaan ja kaikki siivoajat palkitaan sitten totta kai hyvin kahvein ja sämpylät on tarjolla. Eli tuolla Vikingien kotiottelussa 12.5. on todellakin tarjolla ottelun lisäksi talkoolaisille ahkeroijille juomat ja sämpylät, eli kaikki tervetuloa. Ja tässä on jo ensimmäisiä haasteen vastaanottajia myös paikalla. Täällä on muun muassa Aurinkolahti-seuran puheenjohtaja Yrjö Ketonen. Ole hyvä, Yrjö. Te olette jo lupautuneet ottamaan haasteen vastaan ja millä tavalla?
Kyllä, me ollaan perinteisesti omalla alueella hoidettu tätä juttua jo muutaman vuoden ja 340 ihmistä on ollut siinä mukana. Mutta on erinomaista, että löytyy yhteistyö Vuosaaren Viikinkien kanssa. Tästä se alkaa ja uusia visioita on jo näköpiirissä, taiteiden myötä. Hyvä, ja teidän siivousalue, jota olette ajatelleet nyt, jos ajatellaan vuosaarelaisia liikunta- ja ulkoilualueita, niin missä te laitatte hihat heilumaan? Lauritolahden alue on 600 kertaa 1200 metriä, mutta se jaetaan 7 tai 8 alueeseen ja sillä tulee paikat siistiksi. Hyvä, ja siellähän on myös uimaranta, joka tämän talkoiden avulla saadaan sitten kesäksi siistiin kuntoon. Ja edelleen meillä on täällä myös Vuosaaren urheilutalon hallipäällikkö Tarja Korvenpää. Missä Tarja, tuletko käymään täällä? Ja Vuosaaren urheilutalo on myös talkoissa jo mukana ja ottanut haasteen vastaan, vai kuinka Tarja? Joo, totta kai. Hallitus pystyy sinne ja hoidetaan toi meidän maa-alue. Erinomaista, eli siirtolavoja on sitten ympäri Vuosaarta. Vuosaari-lehti, Eero Honkanen päätoimittaja on täällä jossain paikalla ja Vuosaari-lehti on myös mukana talkoissa, viestittää sitten lehden sivuilla tarkemmin ohjeita, missä talkoolaiset kokoontuvat ja missä siirtolavoja on, ja kaupungin puolesta on sitten paikalla myös roskasäkit ja muita siivousvarusteita, hanskoja. Mutta sitten otetaan tänne koko junioriorganisaation puheenjohtaja, FC Viikinkien puheenjohtaja Mika Forsman. Ja tässä ensimmäinen rituaali, eli symbolisesti, Mika, sinulla on jotain annettavaa ilmeisesti meidän yhteistyökumppanille Pauliikille, vai kuinka? Kyllä, eli lämmöllä kanssa tästä yhteistyöstä itse vuonna 1966 Vuosaareen muuttaneena, eli jonkun aikaa Vuosaaressa asuneena, ja tottunut tuohon kahvin tuoksuun ja vielä tämä yhteistyö, niin erittäin mukavaa, että olemme löytäneet tämmöisen yhteistyön keinon ja yritetään pitää tästä kiinni puolin ja toisen, että saamme tästä yhteistyöstä niin molempia hyödyttävää ja haluan tässä vaiheessa luovuttaa sitten FC Viikinkien pelipaino, eli FC Viikinkien pelipainoissa niin on tänä vuonna Pauli mukana, eli kaikissa pelipainoissa näkyy Paulikin logo ja tämä yhteistyöstä, niin tästä luotaan. Tämä on ihan aplodien paikka. Hienoa. Ja vielä tuossa Mika mainitsi muuttaneensa Vuosaareen vuonna 1966. Otetaan näitä vuosilukuja hieman. Nimittäin Vuosaaren Viikingit on perustettu 1965, eli ensi vuonna on 50-vuotisjuhla. Ja tämä talkoot on ikään kuin varaslähtö monille juhlille, joita sitten tästä seuraa. Tässä otetaan myös varaslähtö vappuun, sillä nuo taustalla olevat ilmapallot jaetaan tänään kauppakeskuksen asiakkaille, ja siellä on mukavasti muistutuksena myös talkoon päivämäärä maanantai 12.5. Ja edetään sitten, Mika muutti Vuosaareen ilmeisesti sen takia, että samana vuonna Vuosaari liittyi Helsingin kaupunkiin. 1966 Suomen suurimmasta kaupunginosasta tuli osa Helsinkiä, 34 000 asukkaan kaupunginosa. Ja nyt tämän kaupunginosan tavoitteena on tulla Suomen siisteimmäksi kaupunginosaksi näiden talkoiden avulla. Ja edelleen Pauli käyttää tuona samana vuonna, oliko 140 vuotta, mutta sitten siitä vuosi eteenpäin on taas 50-vuotisjuhlat, siis 2015 Viikingit 50 vuotta, 2016 Vuosaari 50-vuotias Helsingin kaupunginosa ja 2017 Pauli täyttää 50 vuotta vuosaaralaisena työnantajana. Tämmöisiä juhlia tulossa, ja Anssi on lupautunut myös tulemaan itse otteluun paikalle. Siellä on vastustajana tunnettu jalkapalloyhteisö Kotka ja Kotkan TP. Mitä odotat ottelulta? No kyllä aina omassa lajissakin aikoinaan niin KTP ja kotkalaisia vastaan on aina ollut huikein hieno pelata urheilun, kulttuurikouluurheilun kaupunki. Ja se mikä haluan Viikingeille sanoa, että mä olen itse kaupungin joukkueen kasvatti, niin kaupungin joukko on hienoin, mitä mä tiedän. Ja
Anssi Rauramo tässä viittaa koripalloon, niin Torpan poikiin hän on moninkertainen Suomen mestari ja maajoukkueen kantavia voimia. Ja annetaanko tälle seuratyölle ja näille urheilusaavutuksille myös pienet aplodit ja edetään sitten eteenpäin. Sitten otetaan täältä seuraavaksi niin Saara Viento, kauppakeskus Kolumbuksen päällikkö. Ja sinä olet tässä kans kuullut nyt näistä siivoustalkoista ja millä mielellä kauppakeskus suhtautuu tämmöiseen yhteiseen hyvään? No erittäin positiivisella mielellä suhtaudutaan yhteiseen hyvään. Se on myös meille tärkeä asia. Pitää ympäristöön ja kauppakeskus siivistyneen puolella. Kiitoksia. Ja tässä samalla voi mikrofonin välityksellä sitten tästä huudella myös kauppiaille täällä viestejä, että kaikki mukaan talkoisiin ja myös kaikki mukaan FC Vikingien kotiotteluun ja toimintaan.